Blenderissä on käytössä oma pituusyksikkö BU, Blender Unit, ja sitä voi muokata joka käyttöön sopivaksi. Suurimmaksi osaksi ei ole väliä, miten sinä tätä muutat, mutta jos haluat heti alusta nähdä, kuinka suuren pinta-alan 3D-objektisi vievät 3D-printerissä, niin voimme tehdä pienen muutoksen tähän yksikköön. Ja se alkaa tästä siin vaihtoehdosta. Ja tässä on metri valittuna. Ja valitaan vielä metric. Eli tässä yksi tämmöinen ruutu on metrin pituinen. Mutta sitähän emme halua, vaan haluamme sen sentin pituiseksi, eli 0,01. Tämä näyttää nyt vähän hassulta, mutta meidän pitää vielä tehdä toinenkin muutos. Eli n:stä tai tästä plus-merkistä saan esille tämän valikon ja menen tänne display-valikkoon. Ja tästä muutan, että tässäkin näytetään senttimetriä, eli 0,01 tämän metrin sijaan. Tämä näyttää nyt paljon paremmalta. Tässä on tosin 16 senttiä, joten lines-määräksi valitsen 10, koska 3D-tulostimessani on 10 kertaa 10 sentin pinta-ala. Nyt näen ihan tarkasti juuri sen, minkä haluan nähdä, kun tämä on valmis tulostettuna. Jos haluan, että nämä samat asetukset näkyvät joka kerta, voi mennä File ja Save Startup File, jolloin nämä tallennetaan. Voin myöskin tallentaa tämän toisella nimellä. Tämä esine on nyt valmis tulostettavaksi, joten valitsen Export ja STL, ja skaalaksi valitsen tässä 10. Tämän jälkeen voi mennä Kuraan, joka on Ultimakerin tulostusohjelmisto. Haen tämän STL-tiedoston ja se näkyy tässä 2 senttimetrin isona kuutiona. Ja tätä voin nyt tulostaa.